Mä kotiudun äsken, jota mä kerron tässä videossa, mitä mä ottaisin itse uutena alokkana mukaan armeijaan ja mitä mä koin itse hyödylliseksi justiinsa. Mä oon listannut tähän. Kengän pohjalliset, ehdottoman tärkeät pitkille marsseille, että tuu selviä. Se on sama kuin kävellisesti ilman sukkia asfaltilla, niillä intin maiheilla, jos ei siellä omia pohjallisia, niin kyllä kannattaa olla. Seuraavaksi kaikki hygieniatarvikkeet ja joku hygieniapussi kannattaa olla, koska ne saa aika kätevästi kaikki paranavälineet, jotka on erittäin tärkeät muuten, muistakaa ottaa nekin mukaan. Sitten kaikki dödöt, shampoot, hammasharja. Muuten tämä haistat ihan paskalta siellä intissä. Kolmanten mä otan tähän listaa puukan ja on sitten aika selkeä olennainen asia metässä, kun lähdette mettään, niin puukko on ihan hyvä olla mukana, siitä hyötyy. Suosittelen ottaa myös matka-akun messiin, koska se harjoituksessa on ihan mukava sitten, kun puhelimessa on silloin illalla vähän akkua, että voitte vähän rentoutua siinä ja vaikka laittaa perheelle viestiä, että mitäs helvettiä te olette tehnyt siellä intissä, koska se akku tulee muuten loppumaan kesken. No parna on välineet, mä äsken vähän niin kuin sanoin niistä jo, mutta muistakaa ne. Ottakaa korvatulpat mukaan. Jos te olette sellaisia ihmisiä, että te ette saa unta, kun joku kuorsaa samassa tuvassa tai jossain samassa tilassa. Mä itse pärjäsin ilman niitä, mä käytin kuulokkeita, toimii kans. Sitten viimeisenä niin mä olin listannut tähän henkkarit ja lääkkeet. Niinku, henkkarit me käytettiin muutaman kerran oppitunneilla. Ihan niinku, no kyllä nyt kantti olla muutenkin. Ja sitten lääkkeet, niin alokaskauden ollaan aika usein silleen kipeänä. Niin on sitten ihan kiva, että on jotain päänsärkylääkkeitä tai tollaista peruskuumelääkkeitä. Pitää olla hyttysiä, hyi helvet. Sitten toki naisille erikseen. Mä en nyt ihan varma mitä ne niinku tarvitsee, mutta jotkut hiusten laittovälineet, joku pompula, kun pitää olla se nuttura siellä ja sitten jotain näitä omia siteitä, tamponeet, kuukuppi on kuulemma aika hyvä, mitä mä nyt on kuullut, koska sitä ei tarvitse vaihtaa niin usein kai. Ja näin. Mitä mä oon ainakin kuullut näiltä varusnaisilta, niin intistä ihan hirveästi saa näitä kaikkia hygieniatarvikkeita. Sieltä saa muutamat siteet ja sit se on siinä. Kyllä niitä voi sieltäkin niinku hakea aina lisää, mutta se on vähän taas sit pitää lähteä johonkin veksiin ja ei kai mulla muuta. Loppuun vielä unohdin sanoa, että tämmönen vihko on erittäin hyvä, jos menette johonkin kursseille tai aukkiin pyritte, koska siellä tulee kirjoitettu kumminkin muistiinpanoa aika paljon. Tää mahtuu hyvin reisitaskuun ja rukkitetsariin. Ja se intin perusvihko, niin se vittu menee saman tien paskaksi ja kastuu, niin ottakaa tää. Siis tää kestää vettä ja kaikkea, niin tää on hyvä. Ei maksa paljon.